Nyt siellä olisi se place, mistä me puhuttiin. Ja nyt sinne tuli toinenkin place jo. Ja nyt ne... Tota noin, itse asiassa nyt alkoi tulla ihan sairaasti porukkaa sinne, joten nyt pitää olla varovainen. Au, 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 au. Okay, okei, okay, okei, okay, okei, okay, okei, okay. okei. Okay, ähm, tota noin, niin... morjesta vaan, se on Slinko. Takais mä parissa kerralla me saatiin tehtyä kaikkea mahdollista, yritettiin tehdä meille toi, äm, äm, toi tota noin, iglu, ja sitten me yritettiin myös kaikkea mahdollista, räjäytettiin toi iglu ja muuta sellaista, nyt mallisan, että tänne nämä kyltit takaisin, mitkä räjähti siinä mukana, kun toi lumiukka vähän sekoili. Ja tarkoitus olisi tällä kertaa nyt sitten katsoa, että toi tota noin, niin lumiukka osaisi käyttäytyä ja saada sille sellainen paikka. Missä se pystyy sitten totani, olemaan hyvin ilman, että sinne tulee häiriötekijöitä. Ja sitten lisätään taas uusi tällainen totani, kyltti. Ja tällä kertaa mä lisään sellaisen henkilön toiveen, kun Moti... Uh, mitäs? Moti Gamer. Moti Gamer oli toivonut tai haastanut sellaisen asian. Hän oli sanonut, että voisitko uh, rakentaa talon, jonne laittaa arkut ja Sugarcane Farmin. Ja että saataisiin tuon keskelle tilaa. Niin mä ajattelin, että mä totani, niin laitan sitten sen haasteen tosiaan, että... Ähm, arkuille ähm, tilaa keskelle, se voisi olla hyvä. Tai sille talo arkuille, arkuille. Niin se on nyt se haaste, mitä me tullaan tekemään. Se menee vähän käsi kädessä tuon järjestä arkut kanssa, mutta tota noin, niin, tosiaan mä ajattelin, että mä tulen tekemään sellaisen talon arkuille. Ja noi sugarkenit itse asiassa mä tuun siirtämään tonne ylös, koska mä ajattelin, että siellä olisi itse asiassa niille tilaa, mitä voitaisiin itse asiassa saman tien tehdäkin. Eli otetaan tuossa noin sugarkenit. Sen jälkeen ähm, mennään katsomaan, onko siellä mulle tilaa. Mutta tosiaan tavoite olisi se, että me saataisiin tehtyä. Tehtyä sillä tavalla, että meillä ei olisi tässä tos noin keskellä tosiaan sitten enää mitään, mitään roskaa ja muuta sellaista. Eli toisin sanoen, että tänne kun mennään, niin päästään tosta ylös. Ja katsotaan, miten mä oon tänne asetellut näitä. Mä kai asetellut vähän tyhmästi itse asiassa, joo, koska tohon kohtaan mä voisin tehdä sugar eli pompitaan se tolle rikki jonka jälkeen laitetaan siihen yksi sugarcane, noin. Ja sen jälkeen sama juttu, mä luulen, että mä teen tolle, mutta oisko mulla nytten bone mealia, ei mulla ole. No joo, se menkään, että noin. Ja sen jälkeen laitetaan siihen sugar ja siinä on muutamat shocker mitkä tulee sitten tota noin, ajan myötä kasvamaan. Ja voitaisiin myös muuten tehdä sillä tavalla, että saataisiin me tosta noin, tota noin, niin... Uh, muutamia tällaisia, koska musta tuntuu, että sieltä puuttu vielä, puuttu vielä, muutamat, muutamat tollaset. Ja sen jälkeen meillä on se ainakin valmiina tää paikka, ettei täällä ole enää tällaisia kahdet reikiä, kun tällä hetkellä täällä on vähän tällaisia, tällaisia, paikkoja, mistä voi tippua. Toisaalta me tullaan sitten, tota, niin sitten kun me laajennetaan tätä, niin tullaan sitten laittamaan kaikkia mahdollista siihen. Um, mutta joo, tosiaan nyt ollaan siirretty noin shocker sit voidaan siirtää myös noin kaktukset jossain vaiheessa, ne voisi melkein laittaa sinne reunoille kanssa tai sinne päätyy, pitää vielä katsoa mihin mä ne laitan. Mut nyt voitaisiin tehdä niin, että tota no, niin tekemään toi iglu ainakin valmiiksi, koska se oli sellainen, mikä meillä jäi vähän kesken kautta, ettei toi toi, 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 toi lumiukko mitään sekoile yksinään, joten laitetaan tosta no noin, niin sen jälkeen äm, laitetaan tähän päälle vielä. Jonka jälkeen meillä on tässä niinku tää iglu, mihin me voidaan kävellä sisään. Ja sen jälkeen joku itse asiassa hyvän idean, että laittaa slabit tänne näin, jotta jotta tota, tänne ei voi spawnata mitään, mitään mobeja, mikä oli tosi hyvä idea mun mielestä. Joten se me tullaan tekemään sekä sitten miten me tullaan muokkaamaan tätä muulla tavalla, mutta tuolla mulla on kirves hyvä. Eli otetaan tähän näin nyt kirveellä tästä näitä tavaroita pois, jotta me saadaan tähän vähän tilaa katsoa, että miten tämä homma toimii. Ja sitten katsotaan, että miten me noin lume tehtäisiin tuohon noin. Eli toisin sanoen, ainakin nyt aluksi tästä näin laitetaan noin kaikki. Sen jälkeen me tarvitaan itse asiassa hiukan lisää, lisää tilaa, jonka jälkeen voitaisiin kohta mennä nukkumaan, jotta sitten tonne ei tosiaan ei spawnaamaan mitään mörköjä ja muuta sellaista. Ja Laitetaan tohon noin vielä noin. Tää kohtaa me halutaan päästä kävelemään ja siihen kohtaa voisi laittaa tosiaan soihdun. Joku sanoi, että soihtu saattaa sulattaa ton lumiukon tai ainakin ton lumen, mutta se ei pitäisi haittaa mitään, koska tota noin, se, se on sellainen juttu, mikä... Joo, sen ei pitäisi haitata. Se on niinku se, se juttu, mitä mun piti sanoa. Sitten laitetaan nää tota noin, tohon noin, eli... Ähm, nyt mulla tulee sitten ongelmaksi se, että toi lumiukko ei suostu ole oikees paikassa sille, että mä voisin laittaa näitä. Mutta katotaas, katotaas, me tarvitaan yhä toi. Mulla on koko ajan toi tuota jossain muualla. Otetaan toi pois, älä nyt vaan kävele siihen, koska mä laitan siihen tollasen. Sen jälkeen sama juttu tänne näin. Laitetaan toi pois, sen jälkeen laitetaan siihen tollanen. Tollanen. Ja nyt käydään nopeasti nukkumaan ennen kuin me saadaan herätetty taas kaikki kaikki mobit, eli mennään nukkumaan. Ja siinä me tarvitaan hiukan lisää ehkä lunta. Ja sen jälkeen, sen jälkeen toi valmiiksi. Ja se on hyvä juttu, siinä me saadaan siitä itsellemme paljon lunta aina, aina silloin kun me tarvitaan. Ja otetaan tuosta nyt noin lumet ja sen jälkeen katsotaan täältä näin. Vielä, vielä muutaman palanen, eli otetaan toi tosta noin ja mepäs sinne päin. Jos mä, en suostu, jos mä en pysty laittamaan tähän oikeastaan ollenkaan, sen takia, koska sä oot siinä edessä, hop, noin, ja sen jälkeen tohon noin, noin. Ja sitten vielä viimeinen, viimeinen palanen tästä näin, jonka jälkeen se on ok tolla tavalla, paitsi että joo, koska se ei vieläkään ollut, hui. Okei, niin joo, pitää muistaa muuten sitten se, että me saatetaan tippu täältä ylhäältä, joten, joten joo, sitten laitetaan tohon noin, niin se on varmaan ihan ok, noin. Otetaan toi tuosta tuolla tavalla ja käydään katsomassa vähän tälleen sivummasta. Öö, joo, kyllä se ihan iglulta näyttää ja mä luulen, että meillä on se ihan fine nyt sitten. Sitten voitaisiin tehdä tänne näin hiukan tota noin, niin leveämmäksi tätä juttua, eli laitetaan tästä näin tälleen. Ja sitten meidän pitää tosiaan nyt äh, muistaa se, että valastaa, valastaa tarpeeksi asioita, ettei ettei missään, missään tapahtuu mitään huonoa. Eli tästä me saadaan hakattua tätä, meillä menee rikki aika nopeasti toi pikki. Ja itse me ei päästä hakettua taempaa noit kyllä, joten, joten me voitaisiin melkein tehdä niin, että noin, niin laitetaan sittenkin tää iglu tällaiseksi, niin nyt tonne ei pitäisi mennä tonne taakse ollenkaan mitään. Ja me saadaan kaikki tosta noin. Ehkä. En ole täysin varma. Pitää katsoa, mitä me, jos me muokataan vielä hiukan, mutta nyt se ainakin on ton näköinen. Ja seuraava asia, mitä me tarvitaan, ois sitten, että tuota, niin syödään ainakin tää kana, jotta saadaan itsellemme noin täyteen noin ruokapalkit, jonka jälkeen Jonka jälkeen me pitäisi hankki meille itse asiassa tuotona noita, jotta me voidaan tehdä itsellemme vähän lisää torcheja, koska niitä me tarvitaan siinä että tullaan laittamaan niitä tonne noin ää, viereen, jotta siellä ei tota noin hullut, hullut noidat ja muut tuu spawnaamaan ja niin tavalla. Ja itse asiassa mehän tarvittiin samalla myös sitä, sitä tota noin niin, ää, noin tollasia. Itse asiassa me tarvitaan varmaan noit enemmän ja mä luulen, että mulla ei täällä ole yhtään puita. Uh, joo. Uh, mitäs me sitten tehdään? Onks mulla täällä puita? Ei. Riittääköhän noin kuusi? Musta tuntuu, noin kuusi eri oikein mihinkään tällä hetkellä. Joten, joten joo, mä luulen, me joudutaan hakemaan niitä vähän lisää. Ja, ja, joo, ihan oikeassa olen. Eli muutamia puita tarvitaan lisää, jonka jälkeen meillä alkaa olla se tehtävä aika hyvin tota noin, valmiina. Meillä on siellä niin lumifarmi sekä lumiukko. Jotkut niin, miettivät sitä, että miksi mä laittanut sinne niin, tota noin, niin uh, mulle tota noin, mun taloa, mutta mä ajattelen, että mä haluan tehdä sen kokonaan erikseen, eli mä en halua tehdä siihen pelkästään taloa. Sen takia, koska se on jotenkin, jotenkin vaan mä haluan sellaisen kunnon, kunnon talon tehdä sitten erikseen. Otetaan tuosta noin mukaan noita, jos me kuitenkin tarvitaan, ja sitten voidaan alkaa järjestellä vähän meidän arkkuja. Myös, koska se on sellainen, mikä mulla oli tossa kans tehtävänä, joten se, se pitää kans jossain vaiheessa suorittaa. Mutta katsotaan nyt, nää riittää mä luulen aika hyvinkin. Eli laitetaan tonne noin tolla tavalla, sen jälkeen laitetaan torchi tohon noin. Ja sitten meillä on torchi tossa noin, voisi laittaa tohon noin. Ei me tohon kyllä tarvita, eti annetaan sen olla noin. Sen jälkeen me tarvitaan tästä näin, tota noin, niin näitä släbejä. Mua aina pelottaa vähän, kun mä kävelen takaperin laittaa släbejä. mitä jos mun shift ei sitten pidä ja sit mä oonkin vähän pulassa, kun tiputaan sieltä alas. Mutta kyllä se nyt pitää, saa vaan pitää tosta noin. Okei, okay. eli tää on nyt niinku valmis tää itsessään. Ja tosiaan mun mielestä lunta tällainen torchi ei sulata, joten sen takia mä laitan tänne näin nyt muutamat torchit vielä, jotta se varmasti on sille, että tänne ei kukaan spawnaile. Ja sitten sitten meillä alkaa toi kohta olla varmaan valmis. Hui vitsi, mä säikäin, että mä jonnekin alas, kun mä yritin pommata vähän väärään suuntaan. Ähm, tai en onnistunut tonne hyppäämään. Mutta okei, okay. eli me saatiin toi iglu valmiiksi. Se tarkoittaa, että me saatiin iglu. Noin, okei. Okay. Sen mulla on järjestää arkut ja tota noin, niin talo noille arkuille, joka tarkoittaa, että me saataisiin tästä keskiosasta vähän pois noita juttuja. Joku muuten ihmetteli, miksi mä olin laittanut tän tänne näin, että me saatu siitä knockback miakka ja voitais voitu vaan korjata se. Niin se olisi ollut ehkä hyvä idea, en tiedä mitä varten sitä sitten en tehnyt, mutta... Mutta se nyt on vaan sellainen juttu, mitä en, en vaan jostain syystä tehnyt. Ja sitten me pitäisi alkaa päättää, että mihin suuntaan me tehdään sitten tää meidän itse... Tota noin niin... Ää, mikä se talo arkuille. Paitsi että itse asiassa sitä ennen, sellainen asia mitä mä en ole ennen tiennyt tai en ainakaan muistanut, mutta jotkut kommentoi sitä, että hei kai sä tiedät, että Blazit ottaa damaken lumipalloista. Ja mä tarvisin kyllä saada nyt sen jutun sieltä niin, tota noin, niin valmiiksi, tai se, että mä tarvisin, tarvin silleen, että mä pääsisin, pääsisin sinne niin, tota noin, niin paikkaan, paikkaan tota niin sa saisin niitä place rodeja, jotta mä saisin sitten tehty itselleni ää, potioneja ja sellaista, niin se on sellainen, mitä mä ajattelin, että mä voisin myös nyt yrittää tehdä ennen kuin mä teen mitään muuta. Eli katsotaan, että mulla on kaikki tota, tarpeellinen mukana, eli miakka ja sitten pikki. Ja sen jälkeen tarvitaan noita läpejä ja muuta mä en oikein varmaan tarvikkaan. Voitais käydä ottaa itse asiassa hiukan enemmän lumipalloja vielä, eli otetaan tota, noin tikkuja jostain tai tehdään tikkuja meille jostain ja sen jälkeen tarvitaan tuota kiveä yksi, jolla me saadaan haettu vähän lisää lumipalloja, jolla me saadaan sitten kiusattua noita placeja. Joku sanoi, että se ei ole mikään kauhean hyvä idea, mutta sitten taas mä että miksei ainakin kokeiltaisi sitä, joten otetaan tästä nyt meille lumipalloja aika paljon. Noin, eiköhän toi riitä tässä kohtaa. Niitä tuli yllättävän paljon, yllättävän nopeasti. Toi on itse asiassa tosi hyvä, Tosi hyvä tapa ja kiitos siitä, toto, noin, sille, ketä ehdotti, että, että pitää tollanen tehdä. Ja nyt mennään katsomaan, että miten meidän käy, jos me. Tota, Apapa, paitsi että sitä ennen, itse asiassa me tarvitaan itsellemme nuolia. Meillä onkin nuolia, okei. Okay. No ei sit mitään, sit mennään. Sitten mennään sittenkin uudestaan. Okei, okay. mä jotenkin kuvittelin, että meillä ei olisi ollut noita nuolia, mutta näköjään meillä ne sitten olis sittenkin. Öö, ja sitten katsotaan, ottaako tota noin. Niin tollaset pigmanit damage, sitä mä en tiedä. Ja kuinka pitkälle noin menee, ei noi mene yhtään tarpeeksi pitkälle, joten... Joten joo, ehkä me mennään tonne päin sitten. Sitten siinä tapauksessa, ja aletaan leventää tota meidän tota juttua. Ja joku kysyy, että miksi mä teet tähän näin totana, sellaisia aitoja vai, että eikö se olisi paljon selkeämpi ja helpompi. Ja se on hyvä kysymys, mä en tiedä yhtään miksi mä sellaista mieluummin tekisin, mutta... Mutta nyt tehdään tällä tavalla, ja sitten katsotaan, katsotaan mitä me tullaan tulevaisuudessa tekemään. Mutta tosiaan näin, laitetaan noin, laitetaan vielä tosta noin. Musta tuntuu, että tää riittäisi, että taisi niinku, tota noin, että sen ei tarvis olla tällainen kolme leveä. Mut mä nyt teen tässä tällä hetkellä ainakin kahden leveä jostain syystä, tai siis kolme leveetä, mutta, mutta ehkä, ehkä tää kahden leveä on ihan tarpeeksi hyvä. Ja nyt kokeillaan, miten mä lyön noita noilla, suuttuuko ne? Joo, okei, okay, ne suuttuu, eli, eli, myös noi ottaa damage tosta noin, mikä on periaatteessa huono asia, periaatteessa kuitenkin se on hyvä tietää, että ne ottaa siitä Damake joten tota noin, niin pystytään sit sitä hyödyntämään. Ja näköjään tuolla noin joku place mukaan näkee, mutta mikä ei ole kauhean hyvä asia. Ähm, joten, joo, jo, ähm, laitetaan tohon kohtaan itse asiassa meille tollanen. Niin eiks toi nyt ole puolet, puol blokkii ylempään, ylempänä, ainakin niin mä luulen. Ja sitten ammutas tonne noin nyt sitten tota noin noita. Ja katsotaan, että ne ei tuu sieltä ampumaan mua koska ne selkeästi yrittää mua tällä hetkellä. niitä on itseasiassa tosi paljon tuolla, joten meillä on pikkuinen ongelma, sitten varsinkin kun ne tulee tuolle ylöspäin tuolla noin. Ja ampuu sieltä sitten, onneksi ne pystyy ampumaan seinän läpi, koska se olisi aika pikkuinen ongelma. Mä katsoin, että tuolla olisi ollut joku spahnelee. Okei, ehkä toi on, toi au, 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 au. Tää on kyllä tota noin, tosi vaikea nyt, kun mä päästin näin tähän, tähän pisteeseen, että tonne noin pystyy spawnamaan noit placeja, koska mä luulen, että kyllä tää on paljon helpompaa ampua vaan tällä tavalla niitä. Tota noin, ampuu ampu niitä noin ja sitten ammutaan muuten näitä nyt kanssa. Katsotaan, katsotaan mitä niille käy, jos ammutaan niitä. Otetaan tosta noin itse vähän, vähän ruokaa, jotta me saadaan tota noin, syötyy sitten myös. Ammutaan tuolta noin nyt näitä tyyppejä niin, että, niin että sitten on tota, noin, tilaa kävellä tonne noin. Ja sen jälkeen tota, katsotaan, katsota, mitä noin monsterit tuolta tekee. Yritetään osu siihen. Osuttiinko? Osuttiin varmaan. Au, ah, mä osuin tohon noin. Jännä, jännä tota noin, juttu. Oi vitsi, mä se pelästyi, että mä osuin siihen, mut... Tai että se osu muuhun, mut ei sentään. Äh, sieltä niin vielä tippusko se alas. Itse nyt siellä ei ois ketään, joten... Nyt mulla olisi tila, niin mennä katsomaan sinne. Mä en usko, että täällä on vaan ketään tota niin tullut silleen, tai täällä ei ole yhtä, yhtään, yhtään tota juttu, mitä mä tarviin. Joten mulla on ongelma sen kanssa sitten. Ää, nyt me voitais, jos me oltais fiksuja, niin laittaa äkkiä tästä ja nyt te, tota noin, polku, kukaan ei spawnaa mihinkään, mutta sitten tota toinen juttu on se, että meillä on sit ongelma siinä, että nyt te, jossain kohtaa tonne alkaakin spawnaamaan porukkaa ja siinä meillä on, siinä meillä on pikkuinen kiire lähteä täältä pois, joten Joten joo, tota noin niin. Se onkin hyvä kysymys, että kuinka kauan mä uskalla tässä näin tehdä tätä juttua. Jos mä teen sillä tavalla, että mä otan ekaksi tästä näin pois näin, jotta mä saadaan tähän näin tilaa. Sen jälkeen, sen jälkeen mä luulen, että meillä on ihan ok toi tilanne. Eli otetaan tästä näin nää nytten pois kaikki. Ja sitten, sit kun saadaan noin tosta pois, niin jatketaan tänne päin. Ja mennään tänne näin nytten takaisin. Ja laitetaan sitten tohon kohtaan 1, 2, 3. Ja niin edespäin, Ää, noin, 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 ja vieläkö, jo noin, okei, okay. ja sitten otetaan tästä näin pois nää, jonka jälkeen meillä on tähän näin tehty aika hyvä tällainen tota näin, juttu, mikä toivottavasti sitten on niinku pitävä homma, eli noin, noin, ja sitten, sitten otetaan tuosta noin pois nämä loput, jonka jälkeen meillä on vaan tuolla toi spawnialusta, mikä on asiassa hyvä juttu, Tuosta pitää vielä ottaa pois, koska toi nyt ei, ei todellakaan ole hyvä tossa. Ja itse asiassa, itse, asiassa, jos ihan totta puhutaan, niin tohon pitäisi laittaa kai tohon kohtaan, jotta ei siihen spawnaa ketään. Ja sen jälkeen, sen jälkeen voitaisiin tästä näin vaan kerätä nämä pois. Nopeasti silleen, ettei kukaan, kukaan nyt mitään hyökkää mun kimppuun. Vähän, vähän aina pelottaa, kun näitä niin hakkaa, että joku, joku kuitenkin tässä jossain kohtaa jonnekin niin spawnaa tai muuta sellaista, mutta ei ainakaan tällä hetkellä vaikuttaisi siltä, että kukaan minnekään on syntynyt, joten joo, joten jo, toi on nyt ihan ok tuolla tavalla. Seuraava asia, mitä voisi tehdä on sitten, että me tehdään kuitenkin sellainen blokki, mistä tottano, niin ei pääse kukaan muu sitten läpi, koska Tuota, esimerkiksi nyt vielä tuosta pääsis läpi, mikä ei ole kauhean, kauhean, hyvä juttu, joten tehdään siihen sitten, ähm, no itse asiassa me tehdään sitten vaan tällainen, koska nyt meillä ei ole enempää sen, sen enempää aikaa. Ja nyt me odotetaan sitten, että tonne spawnaisi yksi place ainakin, että me saatais se sitten ammuttua, joten katsotaan, katsotaan sellaisia sinne. Ää, jos mä vaan odottelen, odottelen hetken aikaa, eli ammutaas taas toi tuolta noin kans alas. Joku sanoi, että yksi vaihtoehto olisi kans, että mä tekisin toinen noin ihan noin spawnerin, tai siis ei spawnerin, vaan sellaisen tota noin, jutun, että mä saisin sinne sitten, tota noin, että sieltä tippuisi esimerkiksi noita pigmenejä ihan suoraan vaan, niin se olisi kans ihan kätevä, kätevä systeemi kuulemma. Mutta tota, niin voisiko sinne nyt spawnata yksi place? En mä tarvitse kuin yhden place ja selkeä, se, se olisi niinku ok. Ok, jos sit se tiputtaisi sit mulle jotain tavaraa. Mä tota pitäis varmaan syödä ainakin. Ja sen jälkeen katsoa. Nyt siellä olisi se place, mistä me puhuttiin. Ja nyt sinne tuli toinenkin place jo, Ja nyt ne. Tota no, itse asiassa nyt alkoi tulla ihan sairaasti porukka sinne, joten nyt pitää olla varovainen. Au, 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 au. Okei, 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 okei. Okay. okay, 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 okay. okay ähm, tota no, niin. Toi on niin ikävä, kun ne osuu niin hyvin tuolla noin kaukaa, että mä en tiedä oikein mitä mun pitäisi tehdä sillä asialle. Mä voisin nyt ainakin syödä tuossa noin. Nyt siellä on niinku ihan sata placeja. Voi vitsit. Toi niinku niin nopeasti toi tilanne muuttuu. Äsken siellä ei ollut yhtään, nyt siellä on yhtäkkiä 5 miljoonaa niin Mä en tiedä pystyykö mä täältä edes ampumaan niitä. Niinku, ei mulla varmaan vaiksi osu niin täältä näin, joten se on vähän turha. Ja sit kun ongelma on se, että ne on tolleen noin tota noin noin äm, paikassa, että niissä ei, niissä ei tota niin... se, että ne on tolleen, että sit kun ne ampuu, niin se äh, ihan... Uh, hui mä säikäin, niin taas, sit, täällä on taas noin pigmaneja. Niin, niin tosiaan sit se ongelma on siinä, että kun mä yritän niitä tota niin tossa noin. Ampua, niin sit sen käy silleen, että tota, vaikka ne kuolee ja tiputtaa jotain hyvää, niin silti, silti siinä on sitten tota noin, niin sellainen juttu, että ne tiputtaa ne jutut sitten vaan tonne noin voidiin ja sit, mulle, sit mä en saa siitä yhtään mitään, joten, joten on, toi kyllä, on toi kyllä vaikea paikka toi neteri tällä hetkellä. Mun pitäisi saada siitä jotenkin vähän helpompi, mutta mä en oikein tiedä vielä ainakaan, että mitä mä sen tekisin. Ähm, mutta mä luulen, että teit nyt taas teit chompy Pigman ei kyllä ole ihan tarpeeksi, joten tota noin, niin Ammutaan teidät pois nyt sitten, koska mä en teitä tarvi mihinkään. Ja aina tapa tosiaan saada teidät kuoliaksi helposti on, että ampuu teitä. okei okay, joo, hehe, hups. Heh, mennään vähän kauemmas. Jotta ei tässä käy vahinkoja, sit ammutaan ne uudestaan noin, noin ja noin, niin sit saadaan tosta noin yksi tollanen ainakin. Kohta me saadaan itse asiassa kultaa, mistä me sit saadaan kulta omenoita. Mä en tiedä mitä niistä sit loppujen lopuksi niin paljon hyötyy. Jos teillä on jotain ideoita, mitä mä kulta omenoista pitäisi tehdä, niin kertokaa, kertokaa mulle, koska, koska mulle ei ole niin paljon ideaa, että mitä niistä kuitenkaan silleen pitäisi tehdä. Ja ruokaa me tarvittaisiin lisää. Mä voisin melkein noit kanoja alkaa pikkuhiljaa niinku tosta noin hankkimaan lisää. Eli laitetaan tosta noin meille. Syötetään muutama kana. Yksi, kaksi kanaa sieltä niin mukavasti. Ja sen jälkeen voitaisiin ainakin yksi tosta ottaa itsellemme. Kiitos. Hui kauhea. Hei, ei teidän kaikkien kuulunut ottaa totona, iskuu vastaan. Teidän kuulus yhdessä totona, puolustautuu mua, mutta ei näköjään, ei näkään onnistunut. Ää, mutta aina nyt kananmunistakin saada kanoja, joten se on itse ihan hyvä, hyvä, idea. Tosta noin taisi tulla muutama kana ja sen jälkeen se on ihan ok noin. Ja laitetaan kanat uuniin, me saatiin kaksi kanaa, niistä ei niin paljon tutanne, niin ruokaa saa, mutta, mutta... Mutta, varmaan ainakin ihan tarpeeksi, joten laitetaan teidät sinne niin, mä en tiedä itse asiassa tarvitaanko me vielä yksi tonne. Mä en ole täysin varma, että kuinka nopeasti nämä palaa, mutta laitetaan tolleen, niin eiköhän se riitä sitten. Um, ja seuraavaksi me voitaisiin sitten katsoa ainakin, että mitä täällä on tapahtunut, Olisiko täällä mä tarvisin noita nuolia nimittäin vähän enemmän pikkuhiljaa. Mä luulen, että mulla on kyllä täällä ei itse asiassa ole nuolia, se onkin ikävämpi homma, joten, joten se on sellainen, mitä meidän pitää jossain vaiheessa hankkia lisää. Me voitaisiin mennä tuonne ylös nyt laittamaan ainakin itsellemme vähän enemmän, enemmän tavaroita valmiiksi. Täällä nimittäin nyt sitten, tota noin, ainakin näkee yksi kurpitsa, ei kun tuollainen vesimäärä oli kasvanut. Ja sen jälkeen tosiaan toi kurpitsa oli se, mitä mä tulin tänne kasvattamaan, eli saatais siitä sitten jossain vaiheessa myös kurpitsaa, vaikka mä en tosiaan tiedä oikein, että mihin mä sitä kurpitsaa nyt sitten loppujen lopuksi tarviin. Jos teillä on jotain hyviä ideoita, mihin kurpitsaa tarvitaan, niin kertokaa. Kertokaa toki, koska se olisi aika jees. Ähm, mutta nyt me saatiin ainakin hiukan tota keskiosaa tota noin, niin tuolta, siis tuolta Uh, tyhjennetty, ei kauhean paljon, mutta kuitenkin vähän sen, jotta sitten siellä pystyy tulevaisuudessa joskus vielä tuota, noin, asustamaan jollain tavalla. Nyt sitten pitäisi päättää, että mihin me tultaisi tuo uh, arkku tekemään. Me voitaisiin setää kyllä vielä jonkin simpelin Simppelin paikkaan tyyliin tyylin tosta noin vähän tonne päin vaan ja laittaa siihen ne arkut silleen, että se on selkeästi tossa noin erikseen ja sen jälkeen voitais alkaa miettimään sitä omaa kotia jossain vaiheessa. Sitten on aika paljon kaikkea, mitä meidän pitäisi oikeasti tehdä, mutta toi on kyllä niin, kuin niin hankala vaan, että et, tota noin, niin esimerkiksi ähm, pöytä pitäisi tehdä, mutta toisaalta se on varmaan kaikki suurin osa noista sellaisia, mitä pitää tehdä sille, että käy Endissä. Mä veikkaan, että sieltä Endistä saa jotain, mitä me tarvitaan. Esimerkiksi timanttia tai jotain sellaista, koska eihän Enchant-pöytää muuten pystyisi tekemään. Joten, joten se on itse asiassa nämä kaikki sellaisia, mitä ei pysty tekemään ennen kuin, ennen kuin hankkii, hankkii itselleen timanttia. Ja timanttia ei oikeastaan mistään muualta saa kuin sieltä. Ja tota noin, mietitään nytten, te kanat nyt ootte siellä. Itse annetaan sitten lisää näitä, kun mulla näköjään oli näitä lisää. Joten otetaan siitä noin. Ja sen jälkeen, sen jälkeen pohditaan tilannetta vähän paremmin. Me voitaisiin ensi kerralla just aloittaa sillä tavalla, että me tota noin, otetaan tästä näin itsellemme jotain puuta. Mä en vielä tiedä mikä puu. Voitaisiin itse asiassa muuttaa sitä puuta välillä johonkin muuhun puuhun. Eli otetaan vaikka tuota tummaa sprusea tai sitten dark koukki, jos mulla jompaa kumpaa ois jonkun verran. Ja itse dark oakki mulla on täällä näköjään, joten sitä, sitä, mun ehkä ei tarvi ottaa sit siinä mielessä. Öm, otetaan noin tosta noin, sen jälkeen heitetään pois kaikki nämä turhat tai muut tollaset noin, ja sen jälkeen syödään itsemme täyteen niin, että saadaan, saadaan tota noin, niin sitten, öö, saadaan tota, sydämiä, sydämiä takaisin. Mutta, mutta, joo, katsotaan nyt, mitä meillä on täällä näin. Meillä on täällä näin, tällä hetkellä Dark Oakies, meillä esimerkitys, vähän. Mä voisin tehdä sillä tavalla, että ensi kerralla tehdään tästä Spruceesta meille jonkunnäköinen kämppä. Tai sitten niin, että mä teen jostain tyyliin vaikka pirtsistä kämppän ja sitten mä teen Spruceesta siihen tyyliin katon. Tai jonkun sellaisen, joku katos pieni, mistä mä tuun sitten tota noin, niin, niitä arkkuja, arkkuja, laittamaan sinne. Niin näin jostain syystä kasvaa, mutta kaivon ne siitä, siitä, jossain vaiheessa kasvaa. Ähm. Mutta joo, se voi ensi kerralla, jos teille tuli jotain muita haasteita, mutta sellaista, mitä te haluatte nähdä mun tekevän jossain kohtaan niin jättäkää sinne kommentteihin niitä, koska niitä tosiaan äm, toivoisin, toivoisin, saavani. Ja itse asiassa näillekin olisi sitten joku oma paikka jossain kohtaa. Äm, ja joo, otetaan tosta vielä kaktuksia, muutamia tosta noin. Ja sen jälkeen, tota, itse asiassa leipaa sellainen, mitä varmaan kannattaisi tehdä. Ja nyt mulla on sitäkin, mulla on sitäkin varmaan sadas eri paikassa. Äm, mutta joo, mä lopetan tällä kertaa tähän näin. Kommentoikaa alas, että mitä te haluatte nähdä mun seuraavaksi tekevän. Ja muuta sellaista. Ja eikä mulla muuta tällä kertaa. Me tulee näkemään seuraavissa videoissa. Ja siihen asti se on. Moi. Kaa hei, kiitos joka video. Jos sä tykkäsit, niin muista paina sitä tykkää nappulaa. Ja jos sä oot vielä tilannut mun kanavaa, niin kannattaa tilata, se on täysin ilmasta. Ja sitä kellonappia painamalla sä tulet saamaan aina ilmoituksen, kun mä julkaisen uuden videon, jotta et sä missaa mitään. Mut ei mulla muuta tällä kertaa, se on moikka!